tämän takia eletään. Let's go. Oh my god! That's ISO. Huomenta. Moro! Se oli Sara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Vitsi, en ole pitkään aikaa herännyt näin aikaisin. Kello ei ole 8 vielä. Tänään lähdetään Helsinkiin. Tänään on luvassa vähän maiden tyyppistä videoa pitkästä aikaa. Roni Back laittoi mulle eilen viestiä, että voisiko tulla opettaa sille backflippiin. Ja totta kai mä voin, että eiköhän lähdetä sinne päin. Tästä on hauska päivä tulla, saa nähdä mitä kaikkea keksitään. Let's go! Ai että tää on ihanaa, kun aurinko paistaa ja alkaa oikein tuntee sen, että kesä on tulossa pian. Ja te tiedätte kyllä mitä se meinaa, eli paljon kaikkia hyviä videoita on tulossa. Joten muistakaa tässä kohtaa tilata kanava. No niin, nyt ollaan Helsingissä. Toivottavasti ainakin oikeassa paikassa, mä en ole ihan varma. Ja nyt vaan lähdetään etsiä Ronin ja kumppanit. Ja lähdetään opettaa Ronille backgadiin. Katsotaan miten homma lähtee taipuun. Kyllä mulla on Ronin kova luotto. Homma käytiin, homma. Todellakin, mitä jätkät? Hyvä. Moro, kiva nähdä. Onks Roni valmiin koitokseen? No, tässä on vähän 2 päivää reenattu. No se on hyvä. Hyvältä näytti aina sun treenivideot. Et kyllä mulla on luottoa ainakin. Täten annan teille täyden vapautuksen kaikista loukkaantumisista. Tee nyt. Hello. Se oli niinku nyt takaperin valtti. Katso osamaa suuntaan, mistä lähdettiin. Se olisikin hyvä harjoitus. Selältään tohon. Harjoitus numero 2. Kerälle vienti. Tosi hyvä. Oho, hauska, kun jotenkin nämä harjoitukset on kyllä paljon kuumottavampia kuin se lopullinen tulos. Ihan oikeesti. Varsinko ei tiedä mitä tekee. Niin. Ronihan vetää kohta backcardin tähän jaloille päälle. Joo. Sehän on melkein kuin backcardin. Oh. Uskaltaisitko sä vetää ton saman patioille niinku maalle? Kokeillaan. Hyvä! Hyvä! Joo. Kyllä vois sanoa, että eka backkari. No niin, Roni veti eka backkari. Tossa oli tosi hyvä alku. Tietyllä tapaa ylittää se pelkoa tommonen. Mutta toi suoritus oli multa ihan blackout siltä. Adrenaliini blokkas kaikki muista. Yes, niin. Toki mieltä, että kyllä tässä vähän jännitti. Kyllä tässä vähän jännitti jotenkin, että jos meillä lipee ote ja... Se oli hyvä! Se oli hyvä! Ihan kuin joku roskasäkki, mitä oi! Tossa on jo ihan korkeutta. Mä en edes muista, kumpaan mä yritän tätä sivuttaa jopa vaan takaperinpohjaa. Kerään nyt! Ihan sika hyvä. Nyt sulla menee tosi helposti jo pään yli. Näyttää, että se ei pelota enää yhtään. Oi! Se oli oikeesti jo backcarry käytännössä. Se on vaan rohkeudesta kiinni. Rintaa jalat! Perittele! Kato! Hyvä! Nice! Toikaa näyttää hyvältä. Täytyy levätä. Se on ihan ymmärrettävää kyllä. Toistoi varmaan 10 000 niinku oikeesti. Ihan hullu määrä. Ei riittäis kunto itellä kyllä. Et respect kyllä oikeesti. Ja kehitystä tulee koko ajan. Ihan niinku pikkuhiljaa. Koko ajan näyttää paremmalta. Tervetuloa toimistolle. Mä mietin, että oliks tää oikein ovi ees. Kuulostais lähtee hyppään tuolta tollasesta näköalapaikalta. Hyppäämään? Joo, vetee. Ootko messis? Joo. Vieks tää kauan aikaa? Ei kauan. Onks tää pakko tehdä? Oh, se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä. Mulla on kumminkin tänään vähän työjuttu, mä en tiedä, mä ehkä joudun skippaan tää. Älä niin. Leivi. Mistä niin. Sä oot työjuttu? Niin, tämähän on työjuttu. Kauhean paitos tässä kahden kameraa tässä näin. Ajoksi nyt oikeesti jättää meidät? Yksi hyppää. Jep. Mä muistelen, että kun oltiin pelata jääkiekkoa, niin Veksa on sillä, että vitsi mä haluaisin oppia kartsaa. Niin mä oon opettelu vaiheessa, niin. Kun mun pitää aloittaa sit, tiiäksä, niinku, tästä maatasolta. Niinku. Kiitos. Kiitos. Ja hyvin meni, kyllä sä saat sen pian. Toivottavasti nähdään vielä tulevaisuudessa. Nähdään varmasti. Reikkaan, eli... tää hymppy voi olla jotain taas niin typerää. Ei hätää. Mut tosi hyvin meni oikeesti ne backkärit. Se oli jo lähellä. Mä lähetän sulle heti videotodista. Joo, sit pidetään bileet. Sit pidetään bileet! Noni, moro! Moro! No niin, nyt ollaan matkalla hyppyspotille ja niin kuin mä arvasin, niin totta kai Daniel lähti messiin. Saudat Danielille. Ja se kun lähtee tällaiseen hulluun stunttiin mukaan, niin se on kyllä Daniel. Tästä tulee hauskaa, pakko myöntää, että itsekin vähän jännittää, koska ei ole tänä keväänä tullut vielä hypättyä noin korkealta mihinkään kylmää vettä luvassa, mutta se on pakko tehdä. Let's go. Kyytiä, let's mennään. On kautta. Mä tiedän, että on aina tehty tahalteen tällaiseksi vaikeaksi, ettei porukka tulisi hyppiin näihin spoteina. Musta oikeesti tuntuu. Tää on jonkun ammatti tulla tekemään näitä kuoppia näille teille. Mä raitan tässä kutsiin. Jep.
missä se vesi on. Let's go! Katsotaan löydetäänkö perille. Ei kyllä mitään haju missä alla. Se olisi muuten tuolla se spotti. Millä näyttää? Houkuttelevalta. Houkuttelevalta. Ei oikeesti, ihan hirveä. Näyttääkö aika korkealta? Pakko myöntää. Tälleen kun katsoo, niin näyttää aika lämpimältä. Sitä se ei kyllä todellakaan oo, että täällä on aika viileä. Tuolta olisi tarkoitus hyppää. Hyhy. Pitäisikö hyppää vaan tästä? En mä tiedä, mitä sanois. No en mä tiedä, ihan. Muista nyt tähän kivalta, nyt kun vähän kattelee. Niinku kuoleman pelkoa vielä on läsnä. Ei missään nimessä. Niin, kun se voi kirpasta ja tulla hiton kylmä. Kylmä tulee, se on varmaa, mutta sen jälkeen on hyvä fiilis kyllä. Kenen mä jännittää se kylmä, kun tää korkeus? Niin, siis muakin. Joo. Siis sehän on ainut, mikä tässä kuumottaa se kylmyys. Ok, eli KPS, kumpi menee eka? Kivi, paperi, sakset! Sä menee eka. Damn! Let's go! Tonne noin, ei auta muu. Se on pakko! Ei muuta kuin uikkarit päälle. Tää on nyt kesän avaus. Se on pakko tehdä. Tästä lähtee 2021 kesäkausi. Kai sä Arttu tiedät, että sun ei oikeesti ihan pakkoa tehdä. Muistakaa katsoa, että oikeesti ei ole ikin pakko tehdä, jos se ei tunnu niinku hyvältä. Niin silloin ei, mut mulla tuntuu nyt hyvältä, joten mä vedän. Aino itseasiassa autolaisollekin valmiin tuolla. Ok, let's go. Let's do it. Se on pakko tehdä. 3, 2, 1. Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Woo! Smoke it up, I got some gas, oh some my packs, god! Some greenhouse. Pull it up, I'm with the gang, we're taking shots off the street. Varmasti! Toi uiminen oli semi paha, mutta toi ilma-aika! Se tuntui hyvältä! Sen takia tää tehdään! Ai että nyt on kausi avattu ja nyt on Danielin vuoro! Huhhuh! Let's go! Ei kai, mennä! Kaks! Yks! Se on pakko tehdä! Pakko tehdä! Hyvä! Wow! Hyppä oli 5-5! Vesi! 0-5! Jep! Se näyttää, se tippui ihan jumalattoman kauan! Tässä on ilma-aikaa! Damn! Oikeesti, tää on niinku... Tän takia eletään! Toi oli niin siisti! Toi tuntui melkein kuin laskuvarren hyppy! Oikeesti toi ilma-aika! Pientä osumaa! Kuuluu asiaan! Se oli siinä! Kiitos äijä, kun lähit messiin. Helvetin jees. Oli ihan sairaan siistiä. Ai vitsi. Ja nyt on kesä avattu, joten lisää on tulossa. Muistakaa tilaa kanava. Tilakkaa Danielinkin kanava. Sä niinku aina. Peukku Artu. Mä oon kauta mikä äijä. Thanks. Ai että nyt on hypyt hypätty ja kans bouncy ansaittu. Oli kyllä ihan sairaan hauskaa, vaikka vesi oli ihan hullun kylmää. Kuulemma 2 asteista vettä. Mut nyt meikäläinen lähtee takaisin Tampereelle. Katsotaan mitä tänään vielä keksii. Ehkä illalla vielä jotain saa nähdä. Mut nyt lähdetään ajaa. Let's go. No niin, Tampereella ollaan taas. Ja nyt olisi vielä pikku ilta tramppasessarit luvassa. Tästä tulee hauskaa. Laskettelija, jees! Eihän toi nyt oo paha! En varmasti! Tos on toi. Sellainen päivä sitten tänään. Oli kyllä ihan sairaan hauska päivä. Tapahtui paljon kaikkea ja siistiä. Oli kiva nähdä vähän Roni ja Danieli. Ja Roni, se sun backeri oli jo tosi lähellä. Ihan sairaan hyvää yrittämistä. Menee varmasti ihan vielä. Muista tykätä tästä videosta, jos haluat nähdä lisää tämmöisiä maiden tyyppisiä videoita. Ja muista tilata kanava, koska 20 metrin kartsa on tulossa pian. Vihdoin on ehkä löytynyt sopiva spottikin siihen. Eli kyllä mä oon sadeni mittainen mies. Se tullaan näkee. Ei muuta. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro.